Hyvää päivää vaan kaikille. Terveisiä Seattlesta. Seattle, Seattle. Jos perinteinen äänenlaitteiden arvonta, aina pitää vähän arpoa syvyys. Se on, jos ei tässä 5 vuoden aikana siihen ole vielä tottunut, että näissä striimeissä arvotaan tässä alussa, niin aika jännä. Se on vähän niin kuin tavaramerkki. Vähän pitää aina säätää ja joskus vähän enemmän, joskus vähän vähemmän. Kello on täällä 7:12 aamulla ja sitä on semmoinen vajaa tunti aikaa, niin kun pitää lähteä lentokentälle ja lennän sitten Dallasiin ja huomenna sitten illalla Dallasista Meksikoon. Ajattelin vähän, että voitais kuitenkin tässä vähän spekuloida Portugalin MM-rallia. Ennakot jäi sillä tavalla kyllä vähän nyt tekemättä, ainakin se kunnollinen ennakko silloin, kun koneet temppuili ennen kuin lähdin tänne reissuun, mutta kyllähän sitä tässä tunnissakin keretään. Jos on intoa, niin keretään vähän hyvin ennakoimaan. Ainakin voidaan vähän miettiä, että miltä se näyttää, kun shakedowni on ajettu, kuka siellä on vahvoilla ja kuka siellä ei ole niin vahvoilla ja mitä muuta sitten ikinä. Eikö se tänäänhän se ralli alkaa. Tänäänhän se ralli alkaa jossain vaiheessa, eikö niin? Parin, 4 tunnin päästä, kun se alkaa tuo ralli. Se asfalttipyöritys, missä Sami Pajari viime vuonna rikkoi autonsa. Niin, joo. Onko meitä täällä paljon paikalla jo? Ruvetaanko tykittämään rallista jotain kivaa? Mä en tiedä yhtään. En tiedä yhtään, miten te haluaisitte tämän tehdä. Täällä on ollut, kuulkaa, todella mukavaa. Täällä Amerikassa. Amerikassa on ollut todella mukavaa. Mä ajoin itse eilen kans pari vetoa siinä testipätkällä ja toinen kuski jäi 2 sekuntia kilometriä ja toinen jäi 4 sekuntia kilometri. Mutta silti ne ajaa kyllä ihan hyvällä tasolla nyt. Ihan hirveästi tehtiin töitä nuottien kanssa niin kuin yleensä aina ja sitten totta kai ajamisen kanssa. Patrick, Patrick nyt on ihan niin kuin tähän Jenkkien tason niin ihan hyvällä tasolla. Se johtaa pisteissä sitä Rally 2-sarjaa ja sitten tämä toinen kuski Skali Alaistar, niin se on ajanut rallia vasta 1,5 vuotta. Hyppäs etuveto Ralli 5 Fiestasta tänä vuonna tommoseen Ralli 2 Hyundaihin tai R5 Hyundaihin, se on se vanhemman merkin version auto. Niin hyppäys on aika iso ja töitä on tietenkin paljon, mutta jostain se pitää aloittaa se oppiminen. Ja paljon tuli oppia myös hänelle ja molemmat oli todella tyytyväisiä. Tämä tulee tubeen, Ipe, ja tästä tehdään vähän niin kuin Portugalin ennakko. Mutta nyt sä pääset näkemään sen livenä. Portugalin ennakko piti tehdä silloin, ennen kuin mä lähdin reissuun, mutta tietokone vähän oli sitä vastaan, että ei tehdä. Hyvää iltoa, halvattulainen. Taso ei ole mikään hirveän kova temy. Sanotaanko nyt sillä tavalla, että jos mä ajaisin kylmiltään täällä rallin, niin aika helposti voittaa Ralli 2. Tämä Patrick pystyy voittamaan tuon Ralli 2 kyllä. Täällä on 6 R5 tai Ralli 2. Ja sitten on tietenkin se USA Subaru Semenukin se Subaru-hirmu, mikä on vähän niin kuin Ralli 1 vastaava. Sehän nyt menee ihan omia tietenkin. En sillä pärjää autona millään tavalla, mutta ei se Semenukkikaan sitten taas kuskitasolta ole mikään hirveän kova. Kaikki muistaa, kun se jo Latviassa viime vuonna, niin mikä se taso oli, niin se on se taso oikeastaan, mikä sitten täällä Jenkeissä olisi. Jos se nyt väärin muista, niin Josh McCarrollin, kun ajoi silloin viime vuonna yhden kisan täällä Hyundailla, niin eikö se johtanut yleiskisaa ennen kuin sillä tuli sitten tekninen ongelma ja joutui keskeyttämään, niin se nyt kertoo aika paljon kaiken tästä tasosta.
Joku kysyi pajarista jotain, mikä mielipide pajarista, niin mielipide pajarista on se, että nyt pitää rupea tapahtumaan. Kanaria oli jo paljon parempaa tekemistä ja oli sillä tasolla, mihin sen pitää pystyä ajamaan, mutta sitten kävi virhe. Niin kyllä nyt pitää tulla kyllä nyt pitää rupea tapahtumaan jo hyviä oikeita asioita. Vaikka siellä on työrauha varmasti annettu niin, että saa oppia, mutta ei hemmetti. Kyllä pitää rupea tulee nyt top 5 sijoituksia. Mielellään sinne palkintopallin nurkkaan pitäisi pystyä ajamaan ja muuten ei hyvä heilu. Morjes Tuomas. Eipä täällä kuule Seattle. Tämä on vaikea sana sanoa. Seatlessa hotellissa vielä ja lennän tästä Dallasiin tänään ja illalla sitten katsomaan peliä varmaan siihen hotellin alakerrassa joku sporttibaari. Siellähän on mahdollinen ratkaiseva peli Dallas Winnipeg. Winnipegissä alkaa tänään illalla tätä aikaa. Niin pitää mennä varmaan kokemaan. Voi veikata, että on aika hyvä meininki. Hyvä meininki. Niin Samista vielä, niin kyllä nyt niin kuin pitäisi rupea tapahtumaan. Ja tässä kun katsoo shakedownin aikoja, mä yleensä katon vaan ensimmäisiä aikoja, koska se on se, mikä kertoo ehkä eniten siitä, että millä levelillä, mitä voi odottaa tästä rallista. Ei se nyt ihan hirveän hyvältä toi Samin tekeminen näyttänyt. Siellä on kuitenkin, se on päässyt ajaa aika puhtaaseen tiehen ja 3,3 sekuntia jäänyt Kallelle, niin pätkällä, minkä kaikki tuntee, se on sama hemmetin shakedown, mikä on nyt ajettu 100 vuotta jo kohta, niin. En tiedä. Ei mikään hirveän hyvä tilanne. Aika huikeus suomalaisviisikon lentodallissa, niin on ollut. Mä lähden perjantai-illalla lentää sitten Meksikoon. Kartturi Joonas Ojalan tapaan huomenna. Jos vaan lentää Finnairi, siellähän on taas jotain lakkouhkia ja Joonas laittoi viestiä, että hänen lento ehkä joudutaan uudelleen reitittämään ja nyt ei ole ihan tietoa, että koska se sitten tulee tonne perille, mutta eiköhän me perille päästä. Tätä rallia, jos tässä nyt sitten niin kuin miettii, niin mullahan oli se lista olemassa, mutta onkohan mä jo poistanut sen? En on se vielä täällä. Eli Portugalin MM-rallissa EK1 on sama kuin aina, se on se asfalttipyöritys. EK2 kautta 9, 1,76 kilometriä on lopussa uutta. Siellä oli semmoinen risteys oikein, mikä tänä vuonna mennään. Ja aikaisemmin on menty vielä vasempaan ja siitä jatkettu vähän matkaa eteenpäin. Nyt käännetään vielä risteys oikein. Sitten nämä muut EK, perjantaina EK 3-8, mitkä ajetaan siis kahteen kerran, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ne on samat kuin aina. Kaksi täysin uutta EK:ta, EK 10 ja 11. Tosin EK 10 on ajettu jokunen vuosi sitten, mutta tavallaan nyt uutta. Sitten EK 12 kautta 15, Vierdo Minho palaa, ollut muutaman vuoden pois. Se on se legendaarinen pätkä, missä on niitä hemmetin isoja kiviä, mitä aina näkyy kyllä TV-kuvissa. Todella makea pätkä, vaikka vaihteleva rytmiltään, siinä on vähän kaiken näköistä, niin kuin Portugalissa nyt yleensä on. EK 13 kautta 16 on sama kuin viime vuonna. Amarante on lyhyempi alusta, se aloitetaan siitä asfaltilta, ajetaan se lyhyt asfalttiosuus, sitten käännetään takapiikkiristeys vasempaan ja ajetaan sitten se loppu, eli se on vähän lyhyempi kuin aikaisemmin. EK18 on tämä perinteinen pyöritys, se missä ajetaan kaksi autoa ajaa rinnakkain. Ja sitten 19 kautta 22 on sama EK kuin viime vuonna. Siinä on osa shakedownia ja sitten se lähtee siitä, shakedowni kääntää risteys oikein, niin tämä lähtee risteys vasemmalle ja pyörii sitten siellä erinäköisesti siellä ja tulee sitten sinne lähelle shakedownin maalia. Ja EK 20 ja 21, mitkä ajetaan kanssa kahteen kertaan, on samat kuin viime vuonna.
Eli on siellä jonkin verran uutta, mikä on tietenkin positiivista, koska Portugali on perinteisesti ollut sellainen ralli, missä se järjestäjä on vaan tuntunut, että järjestäjä vaan copy-pastaa edellisvuoden reitin ja vaihtaa vuosinumeron ja julkaisee reitin. Mutta tänä vuonna nyt on sentään saatu vähän niin kuin tavallaan uutta. Vierdominhohan on semmoinen pätkä, mitä nyt on ajettu sitten kyllä todella, todella pitkään ja todella monessa eri formaatissa. Hieno pätkä. Niin ihan hieno reitti. Mä olisin vähän halunnut kyllä toi perjantai 3 pätkää, ne mitä ajetaan, niin se on vähän kuin toi Sheikah, niin kaikki osaa ne ulkoota, niin en usko, että tulee mitään hirveän isoja eroja olemaan perjantaina, että sitten kun mennään noille vähän uusimmille, jos on vähän uutta noilla jollain pätkistä, niin sitten ehkä eroja rupeaa tulee enemmänkin, mutta sitten taas toi rengas millä nuo kuskit ajaa Hankookki, niin kellä on onnistunut säädöt, kuka on onnistunut saamaan säädöt testeissä, kuka ymmärtää sen renkaan. Hankukkihan on tuonut tähän ralliin uudistetun renkaan ralli 1 autoille ja ralli 2 autot ajaa ymmärtääkseni samalla renkaalla. Niin, niin jännä nähdä, kuka on onnistunut testeissä parhaiten. Ei se vieläkään mikään Pirelli tai Michelin, jossa rengas, mutta kai se on vähän askel sentään parempaan suuntaan. Kapanen teki viime yönä varmaan elämänsä maalin. Okei, wow. Mistä se Kapanen pelaa tällä? Ei muista. Ah niin, Kasperis pelaa Edmontonissa. Joo, aivan. Kyllä, kyllä. Jatkoajalla tehnyt maali. Mahtavaa. Edmonton meni jatkoon. No niin. Florida veti 6-1 röykytyksen. Onko se nyt niin, että seuraava Floridan peli on sitten niille kotipeli? Se on ylihuomenna, eikö niin? Joo. No tostahan Florida menee jatkoon. Carolina menee tänään tästä jatkoon ja Dallas menee tänään. Täällä on aika hyvä tilanne suomalaisittain. Ei nättimaali ollut, mutta tärkeä. No ei sen tarvi ollakaan. Ei se tarvi ollakaan aina nätti. Mitä? Ai Suomella on peli. Okei, hyvä. Mikko Lehtonen tehnyt maali. Pakki, hienoa. Tuo on jännä nähdä, miten tämä Suomen homma tulee menemään. Se on aina, jos katsoo niin kuin nimilistaa, ketä siellä pelaa, niin sehän ei näytä mitenkään hirveän vahvalta joukkueelta. Mutta suomalaisilla on vaan se mahtava tapa, että ne hitsautuu niin hemmetin hienosti joukkueeksi. Ja niitä kiinnostaa se pelaaminen. Niin jengi kritisoi ja lehdistö kritisoi aina, että ei tällä joukkueella ei tulla pärjää mihinkään. Ja olihan ne ihan purjessa ilmeisesti Ruotsiakin vastaan, jos laukauksia katsoo. Mä en nähnyt peliä, kun olin silloin reissussa, tai silleen, että en nähnyt peliä. Mutta mitä katoin laukauksia ja luin jotain kommentteja, niin aika purjassahan oli Ruotsiakin vastaan ollut. Kiitos maalivahdin Saroksen, niin lukemat säilyi aika pienenä ja kova taisteluhan siinä oli lopussa, että olisi päässyt tasoihin Ruotsia vastaan. Veikkaan silti, että vaikka kuinka hitsautuu tuo jengi kasaan, niin kyllä jos finaaliin menee, niin hattua saa nostaa ja todella korkealle. Veikkaan kyllä aika vaikeaa. Että se 4 joukkoon pääseminenkin on tolle joukkueelle musta aika kova tavoite. Mutta katsotaan, toivottavasti. Se varmaan riippuu aika paljon siitä, että kuka tulee sitten puolivälierissä vastaan. Siellä jos tulee Kanada vastaan, niin sitten voi olla semmoinen homma, että pojat saa lähteä kyllä lomalle valitettavasti. Kanadan, Kanadan joukkue on aika vahvan näköinen paperilla ainakin, ja mitä on nyt katsonut tuloksia, niin ilmeisen hyvin näyttää maistuvan pojille, vaikka yleensä kanadalaiset ja jenkit noissa MMissä enemmän menee sinne viihdepuolelle kai. Tämä joukkue on tainnut ottaa nyt sitten semmoisen tehtävän, että siellä pelataan tosissaan ja halutaan se maailmanmestaruus voittaa. Mutta totta kai toivon, että Suomi voittaa. Suomi pärjää hyvin. Se on itsestään selvää. Kanada on samasta lohkosta. No niin, sitten Kanada ei tule puolivälissä vastaan. Koska se Kanada-peli on?
USA on paska ollut, no niin on ollut kyllä. Eikö ne Norjan voittanut jatkoajalla vai kenet ne voitti jatkoajalla? Norjan 6-5 jatkoajalla, joo. Siellä teki se norjalainen Sulberi teki hattutempun. Se on ilmeisen lahjakas pelaaja, pakki. Stian Sulberi. Jenkit on ainakin mennyt tiistaina. Okei, no hyvä. Sä oot kyllä jännä. Mitä sä haluat pidät saunassa puhelinta mukaan? Eikö se me, eikö se, eikä se hirveän hyvää? Veikkaan, että Karanapojat pelaa aika lailla Flörille tuota turnausta. Niin pelaa, ja sitten siellä on aikamoisia johtajahahmoja, Sidney Crosby ja Nathan McKinnon, niin siinä on kaksi semmoista hahmoa, että ne kun sanoo, että pojat, hei, nyt, nyt ollaan pelaamassa eikä pelaamassa. Ollaan pelaamassa ihan tosissaan mestaruudesta, ja meillä on semmoinen maalivahti, joka lopettaa uransa tähän, niin eiköhän pidetä huolta, että täällä tehdään niin kuin tosissaan töitä, eikä olla tultu läpsyttelemään. Morjesta Kode. Moro, Crosby on jännä. Mitä tarkoitat, Crosby on jännä? Ei voita pistepörssiä, mutta on kova pelimies. On se aika kova pelimies, joo. On se kova pelimies. Mutta on myös semmoinen, joka pystyy ottaa joukkueen reppuselkään ja tekemään niitä tärkeitä maaleja, jos sikseen tulee. Mutta hei, jatketaanpas tätä Portugalin MM-rallin nytten spekulointia vielä ainakin jonkin verran, mitä tässä nyt keksii. Jos katsoo tätä shakedownia, niin Kalle on selkeästi nyt saanut ainakin niin kuin päässyt yhteisymmärrykseen auto ja renkaan kanssa niin, että säädöt rupeaa toimimaan ja ajo rupeaa taas näyttää siltä, mitä, tota, mitä sen on odottanutkin olevan. Jos katsoo shakedownin ekoja vetoja, niin Kallehan oli nopein, Növille oli toisiksi nopein, Tänäkki oli kolmas, Evanssi oli neljäs, Pajari oli viides, Josh McErlan oli kuudes, Teski oli seitsemäs, Forma oli kahdeksas, Osieri oli vasta yhdeksäs. Mutta Osierin toi aika, niin sen aina kaikki tietää, että Osieri sitten kisassa kuitenkin tulee laskemaan aivan vähän aika lailla eri tahtiin. Hyvää rallia sullekin, kiitos kiitos. Vaihtuuko se Toyotan väri pelkästään lämmön takia? Ilmeisesti joo. Ilmeisesti joo. Niin. Öö, Siellähän on jonkin verran satanut ilmeisesti tuolla Portugalissa, enkä kyllä katsonut mikä siellä on sääennuste. Mitä siellä on sääennuste luvannut? Katsotaan tästä Porto. Koska sehän on, nyt on väärä Porto. Sehän on sillä tavalla, että perinteisesti Portugalissa, jos on kuivaa, niin ensimmäinen autohan auraa tietenkin aika paljon. Kuivaahan se näyttää olevan. Tänään on 20 astetta ja 25 huomenna ja 25 lauantaina ja 22 sunnuntaina. Ei sateen uhkaa näillä näkymin. Niin se, että mitä taaempana sä pääset lähtemään, niin se pitäisi olla aina parempi, mutta sitten taas jostain syystä, niin etenkin noin perjantain pätkät, se on perinteisesti ollut semmosia, että siinä ei ole tullut mitään niin isoa etua, kun yleensä tulee soradalleissa, missä on kuivaa ja sitä irtosoraa on paljon. Siinä on jotain mystistä ollut joka vuosi. Joka vuosi näissä perjantain aamulenkin tai perjantain pätkissä ylipäätänsä nämä kolme, mitä nyt on ajettu monena vuonna tässä peräkkäin, niin mä en oikein tiedä, mikä siinä on
siinä tiessä tai niissä pätkissä, että se etu ei ole ollut niin iso kuin yleensä, mutta se on tietenkin ollut silti pieni etu. Veikkaan kyllä, että itse veikkasin kärkikolmikoksi Rovanperä, Növille, Osieri, kun mä laitoin tuohon voittajaveikkaukseen. Seskin laitoin neljänneksi kun Seskin laitoin kolmanneksi. Rovanperä, Növille, Sesk, Osier, Evans. Laitoin Seskin sen takia tuohon palkintopallille rohkeasti, koska sillä miehellä on semmoinen tekemisen meininki tässä kyllä niin kuin ajamisessa koko ajan. Sillä on vähän niin kuin joka ralli se 6 vai 7 kisaa, mitä se tänä vuonna ajaa tuolla puumalla, niin ne on kai jokainen kisa on näyttöpaikkoja. Ja ei nyt ekalla vedolla ollut nopein Ford-kuski, mutta toisella vedolla oli. Ja sitten vielä ajo koko porukan nopeimman ajan viimeisellä lenkillä, niin veikkaan kyllä, että tuosta voi tulla voi jopa ajaa podiumille. Jos kaikki onnistuu, ei tee virheitä ja auto toimii koko ajan. Sehän nyt on ollut ihan siistiä, että Fordikin on ollut yllättävän luotettava tänä vuonna. Että ei ole ollut mitään semmoisia luotettavuusongelmia, mitä aikaisempina vuosina on ollut. Mutta jos tämä nyt käytäisiin sit sillä tavalla kuskikohtaisesti läpi, että mitä odotetaan, niin aloitetaan tästä Diego Salvista, portugalilainen miljonääri, joka itselleen osti tähän kisaan Fordin paikan, niin no se on nyt ihan sama mitä odottaa, ei odota yhtään mitään. Hän harrastelee ja hän pitää hauskaa. Sitten jos täältä lähdetään nyt purkamaan tässä tulosjärjestyksessä, mitä on ralli 1-miehet, niin ensimmäisenä siinä listassa on sitten Gregor Münsteri. Ja no, tämähän oli se vuosi, kun Münsterin piti vähän niin kuin näyttää, että mitä hän on miehiä, kun hän on nyt saanut ajaa yhden täyden kauden ja opetella sitä hommaa ja olla vähän niin kuin samalla viivalla muiden kanssa, niin ei se tekeminen vaan valitettavasti ole sitä Monten ihan hyvää tekemistä, yllättävänkin hyvää tekemistä lukuun ottamatta, niin ei se valitettavasti kyllä toi Münsterin tekeminen ole niin kuin millään tasolla lähelläkään sitä, mitä sen pitäisi olla. Mitä piti kysymään? Just koitin vääntää kysymystä, että miten paljon olettaa, että sesketään päihin niitä, joita pitäisi tai ei pitäisi. Hyvää päivää, Jonne Manni. Tervehdys. Itsellä vedot Sesk 5 parhaan joukossa kertomaan 3,4 ja Kalle voitto kertomaan 4,5. Oho, missäs tommosia kertoimia? No ihan pitää ottaa talteen. Kertoimet noihin on laskenut, löin noin jo 8 päivää. Okei, no niin. Niin valitettavasti siis Münsteriltä ei kyllä ole tässä roolissa oletettavissa mitään. Ja niin kuin Matti laittoi tuonne viesti, että ajaa ulos, niin jos yhtään rupeaa yritystä olemaan, niin aika virheherkäksi toi Münsteri tullut soralla. Tai ollut tässä vuosien varrella aika virheherkkä kuljettaja valitettavasti, niin en hirveästi usko. Seuraavana listassa on Sami Pajari, Marko Salminen. Niin kuin tuossa alussa, kun aloitettiin, niin nämä rupeaa nyt olemaan niitä ralleja, että Samin pitää oikeasti rupea näyttämään, että minkä takia hänet on palkattu tuonne Toyotalle. Ei yksistään se, että tuollahan ei niinku, jos vaikka on kuinka työrauha annettu, että opettele tämä vuosi tai mitä ikinä onkaan sanottu, niin mä en usko, että Samilla on vielä sopimusta niin kuin taskussa ensi vuodeksi. Mä veikkaan, että hänellä on jonkinmoinen optio olemassa, missä tallilla on oikeus sitten halutessaan jatkaa sitä sopimusta. Mutta veikkaan, että ajaa kuitenkin omasta tulevaisuudestaan vähän niin kuin joka rallissa, vaikka on annettukin työrauha, niin kyllä nyt pitää rupea tulemaan niitä tuloksia, samanlaista tekemistä, mitä oli Kanarialla, mutta pitää pysyä ojien välissä ilman virheitä, ajaa sinne top 5, olla lähellä tallikavereita, taistella jopa podiumista. Niin sitä odotan Samilta nyt ja Markolta, että oikeasti taistellaan ja ei tehdä virheitä. Ei olla vaan ajamassa terveisiä ja kokemusta, vaan vähän tuommoista
Seskin kaltaista räväyttämistä, että siellä tosissaan on niin kuin kaikki pelissä ja on hyvää tekemistä ja ei tule virheitä. Formoo, formoo. Voi olla yllättävän hyvä. Kyllä palkintopalliturhapuro mulle riittää ja Samin kohdalla tästä rallista. Mä oon tyytyväinen, jos Sami on top 5, eikä jos aina mietitään niin kuin ideaalisessa maailmassa, niin että kaikki kuskit tulee maaliin, kukaan ei tee virheitä ja autot kaikilla kestää, niin jos Sami on top 5 ja ero kärkeen on pieni, niin mä oon tyytyväinen. Jos Samilla ei tämäkään ralli tule maaliin, niin mennään oikeasti synkäksi. Kyllä se rupeaa pikkuhiljaa menee aika synkäksi jo. Sä olet ihan oikeassa. Sä olet ihan oikeassa. Niin, Adrian Formoo ajoi sen testirallin pari viikkoa sitten tuolla Portugalissa Hyundalla, saanut sitä kautta vähän enemmän tietoa kuin muut kuskit tuosta renkaasta, miten se toimii, ja päässyt varmaan Sorallakin aika hyvin sisään tohon autoon, mikä tänä vuonna nyt hänelle on uusi. Mutta ei kyllä Shakedownissa nyt ihan semmoista tekemistä, ihan mitä varmaan itsekin on odottanut, että pystyisi ajamaan, mutta edelleen toi Shakedownin pätkä on niin tuttu kaikille, että siellä on vähän turha koittaa mitään ihmettekoja tehdä, mutta samalla sitten tietenkin niin kyllähän siinä ensimmäistä askelmerkit viikonlopulle annetaan. Tekisi mieli veikata Sami podiumille, mutta jääkö se kuti piippuun sittenkin? Mä veikkaan kyllä, että se vähän jää piippuun. Kyllä se top 5 pystyy ajamaan, mutta ei tämä shakedownin tekeminen Samillakaan, niin ei se tuommoista Formoon tasoa. Siis sehän ei ole millään tavalla niin kuin huonoa tasoa, ei pidä ymmärtää väärin, mutta Sami on kuitenkin tuolla ajamassa itselleen tulevaisuutta ja työpaikkaa ja haluaa taistella maailmanmestaruudesta, niin kyllä parempaa pitää pystyä tekemään. Bayern Top 5 antaa nyt kertoimen 4. Mä en kyllä uskaltaisi, en mä tiedä. Kyllä mä haluaisin uskoa, että Sami on top 5, mutta onko sittenkään? Kyllä mä sanoin nyt kyllä niin, että Sami on 5 tässä rallissa. Mä muutan mun veikkausta. Otetaan tuosta Evansti pois ja laitetaan siihen Pajari. Noin. No niin, nyt se on. Sami on 5 tässä rallissa. Se on lukittu vastaus. Niin. Formoo vähän ehkä pettymys toi Shakedownin eka veto varsinkin, mutta ei nyt mitään hirveän katastrofaalista. 5 sekkaa jäi kuitenkin, 4,7 jäi Kallelle, se on aika paljon. Se on aika paljon. Melkein sekunnin kilsa. Takamoto Katsurata. Jossain luin jonkun, oliko se Instagramissa joku valokuva, missä se ennen kisaa, kun kuskit tai kuskien jotkut henkilöt kirjoittelee noita Instagram-juttuja, että opetellaan vielä vähän rengasta. Ei lupaa mitään hirveän hyvää, jos henkisesti lähdetään ralliin niin, että opetellaan vähän vielä rengasta, opetellaan ymmärtämään rengasta. Takahan on täysin semmoinen fiiliskuski. Ja jos sillä on huono fiilis kisan lähtiessä, niin se valitettavasti aina näkyy siinä rallin alussa, että se tekeminen ei ole hyvää. Ja sitten se helposti menee vähän negatiiviseksi ja sitten se on tosi vaikea saada se henkisesti käännettyä, mutta toivottavasti takaa saisi hyvän rallin, hyvän alun ja hyvän tuloksen. Mä tykkään takasta kuskina ja ihmisenä todella paljon ja toivon että taka pystyisi taistelee varmaan siellä Samin kanssa samoista sijoista. Olin vähän nopeampi Samia tietenkin Shakedownissa, mutta ei hirveästi. Takalle jaksuhali. Taka on kyllä semmonen hahmo, että se tarvii aina sen välillä varmaan sen jaksuhalin,
toivottavasti siellä on nyt tehty oikeita asioita testeissä ja se rengas on saatu, siitä on saatu ymmärrys. Taka ja Kallehan on hemmetin hyviä kavereita, niin siellä kyllä tieto varmasti kulkee, että mitä Kalle on löytänyt ja saanut siitä renkaasta, miten se on saanut sen renkaan toimimaan itselleen paremmin ja varmaan tieto muutenkin tiimin sisällä kulkee, että mitä kannattaa ja ei kannata kokeilla. Voisin kuvitella. Josh McErland, Irlannin ihme. Öö, no Samin tasolla Shakedownissa vähän kovempaakin, jopa Sami kovempaa kuin Münsteri, tallikaveri, mikä nyt on tärkeää Joshille. Yllättävän hyvin. Mä en ole tähän kauteen lähtökohtaisesti odottanut, että Joshi pystyisi olemaan tuossa niinku suhteellisen lähellä kärkeä tuossa samassa sumpussa niinku sijat 5-8, 5-9. Mutta pystyykö tota tekemistä sitten kisassa ajamaan, niin se jää nähtäväksi. Mutta jos pystyy olemaan tallikaveri Münsteriä nopeampi, joka ajaa täyden sarjan niin kuin hän, niin se on tietenkin tärkeä asia. Edelleen se varmaan yksi iso asia tässä on kuitenkin se, että Ford ei hirveästi testaile näihin ralleihin niin kuin muut tallit paikan päällä Euroopan kisoissa, missä se on sallittua, ja antaa vähän siinä tasoitusta. Mutta on kuitenkin varmaan nyt päässyt jotain testiä ajamaan. Ajoko ne tähän ralliin testi? Mä en muista. Taisi ajaa ihan kunnon testi. Oliko niin? Niin. Jossilla nyt on 100% varmasti täystyörauha. John Coyne, kaveri, joka rahoittaa tuota Jossin tekemistä, niin siellä on varmasti tehty 2 vuoden sopimus. 2 vuoden sopimus ja annettu täysoppimisrauha tälle ekalle vuodelle, mutta yllättävän hyvin Jossi on niin kuin päässyt tuohon hommaan sisään ja vauhti nousee vähän joka ralleissa. Virheitä on tullut vähän vielä liikaa ralleissa, totta kai, mutta virheitäkin pitää vaan tehdä ja niistä pitää oppia ja toi vauhti vaan on aika kovaa. Oikeasti mennään kovaa tuolla ralli ykkösten ja ralli kakkosten kärjessä ajetaan ihan hemmetin kovaa. Niin sanotaanko, että positiivinen yllätys on mulle Josh ollut tänä vuonna. Vaikka ero vielä tuleekin kärkeen, mutta silti ollut positiivinen yllätys. Elvin Evans, tämän kauden suvereeni hallitsija tähän mennessä. Kuulemma pelkää Kalle Rovanperän hyökkäystä, luki jossain. Kyllä varmaan jokainen tavallaan tietyllä tapaa pelkää Kalle Rovanperän hyökkäystä, koska sitten kun Kalle rupeaa saamaan asiat niin kuin, ja säädöt kuntoon, niin kyyti on aika kylmää aivan varmasti. Evansilla nyt on hemmetin iso pistejohto, onko se vieläkin yli 30 pistettä taitaa olla, niin Evanssi voi näistä kisoista, missä se nyt auraa niin sanotusti tätä reittiä, niin sen ei tarvitse sitä maksimiriskiä nyt ottaa ja taistella välttämättä väkisin joka kisan voitosta, vaan se voi kerätä sen 3-5 sijaan ja koittaa saada hyviä pisteitä vaan näistä ralleista. Nämä seuraavat rallit, tämä ja sitten Sardinia ja Kreikka, niin perinteisesti jos on kuivaa, niin ekana autona kärsii aika paljon, mutta edelleen tämän rallin perjantai-aamu 3 pätkää, niin jostain syystä niillä pätkillä ei aikaisempina vuosina ole hirveästi kärsinyt siitä, että sä oot ollut eka auto, niin se voi Evanssi jopa hyötyä siitä vähän, että ajaa ekana. En tiedä, mistä se johtuu. Se olisi hauska joskus saada selvitettyä. Mutta Evansilla on niin kuin hieno tilanne ja musta kaikkein hienointa se on edelleen se, että Evanssi on palannut niin kuin omalle tasolle parin vaikean vuoden jälkeen. Niin on äärimmäisen varma kuljettaja, tekee harvoin virheitä, on varma kuljettaja ja pystyy ajamaan sitä niin sanottua prosenttia jo tuomaan niitä varmoja pisteitä. Ja se on varmaan se hänen taktiikka tähän ralliin. Mutta sehän nähdään sitten huomenna aamulla, että miten se lähtee sujumaan. Taisteleeko hän rallin voitosta vai koittaako se ajaa sitä 35 varmaa pistettä. Evanssi ei siis ole se todennäköisin ulosajaja, ei ole jo. Evans tekee Burnsit varmoja pisteitä ja seuraa muita, kyllä, juuri näin. Juuri näin, Matti, oot ihan oikeassa siinä. Mutta totta kai Evanssi on vähän semmoinen, että jos sille antaa sitten sen mahdollisuuden, että hän
niin kuin, jos muilla on hässäkkää ja muut tekee virheitä, niin, ja hän haistaa sen, että hei, nyt on mahdollisuus voittaa, niin kyllä se sit siihen tarttuukin aika nopeasti. Se on semmoinen, se on semmoinen mun mielestä semmoinen tosi laske, laskelmoiva kuljettaja, äärettömän varma laskelmoiva, mutta sitten kun annetaan mahdollisuus, niin kyllä hyödyntää se 100% varmasti. Norjasta Defu. Ei sua näkynyt täällä Jenkeissä. Mä vähän ootin, että sä olisit tullut tänne juomapojaksi, niin kuin sä sanoit, mutta ei sua näkynyt perään. Kiitos paljon Riisupista. 33 kuukautta. Kiitos paljon. Sitten siinä olisi listalla tänäkin. Ei ollut tullut tietoa, että olisi voinut lennonvarat. No voit sä vieläkin lähteä, että lähdet Meksikoon mun mukaan. Huomenna lähtee lento, koska se lähti se Joonaksen lento, 12.50 Dallasin kautta Leoniin. 9 tuntia Dallasia ja siitä 2,5 tuntia sitten ää, Meksiko Leon. Tervetuloa. Ja muutenkin, Matilta voi kysyä, että millainen paikka on Leoni. Se tulee olemaan varmasti aivan huikea, aivan käsittämättömän huikea viikko. Ja se ihmisten innostus ja koko se fanitus sen rallin ympärillä on infernaalisella tasolla. Odotan kyllä todella paljon ralliviikkoa, että pääsee ajamaan itse. Mä ajan siis Evo 10 Mitsubisilla. Se vahvistui tuossa pari päivää sitten. Jos lauantaina kello 10 alkaa purkaa siltaa, niin ei ihan pääse tähän lähtöön. No voi harmi. Mattihan voisi ottaa äkkilähdön Meksikoon. Ota tyttöystävän mukaan, Matti, ja lähdet Meksikoon. Sä tykkäsit Meksikosta niin paljon. Niin, tänäkin. Aina se antaa kaikkensa ja vetää ihan limiteillä. Mutta miten sitten on saanut säädöt onnistumaan? Vähän ehkä vaisu shakedownin aika. 3 sekuntia, 2,5 sekuntia jäi kallelle. Puosekkaa kilometri. Mutta sehän tänäkin on sitten semmoinen fiiliskuljettaja, että sitten kun ruvetaan vetää ralliin, niin sieltä yleensä tulee vielä vähän sitä lisää vauhtia. Ja varmasti mennään limiteillä joka paikkaan. Se on aivan loistava paikka, ei mitään, siis yhtään mitään moitittavaa. Juu, ei, on kyllä hieno, on kyllä, tykkään. Anteeksi, kun haukuttelee. Täällä on kello vasta niin vähän aamulla, että tässä vielä haukuttelee. 7.50. Tykkään kyllä Leonista kaupunkina todella paljon. Niin. Jos meni Kanaria täysin vihkoon Hyundai-miehiltä, niin kyllä tässä kisassa ottaa kyllä, että tulee semmoinen paluu siihen taisteluun, että pystytään taistelemaan siitä kisan voitosta ja pystyy taistelemaan Kallea ja Nevillen kanssa niin tuosta kisan voitosta. Osieri, vaisu eka veto jäi melkein 5 sekuntia Kallelle, mutta niin kuin sanoin aikaisemmin, niin se on tämän miehen kohdalla ei kannata hirveästi sille antaa painoarvoa, että ei shakedownissa nyt ehkä ihan kulkenut ekalla vedolla. Sitten kun kisa alkaa, niin tämä mies yleensä saapuu paikalle ja taistelee edelleen kisan voitosta. Laitoin veikkauksissa siellä 4, koska halusin laittaa Seskin tohon podiumille, niin laitoin Osierin siellä 4. On hienoa mun mielestä, että Osieri jaksaa ajaa tämän ja on ilmoittanut jo, että ajaa Sardinian, mutta en sitten tiedä ajaako Kreikassa. Sinne ei ole vielä listoja tullut. Osa-aika eläkeläinen, joka kuitenkin haluaa ajaa aika yllättävän paljon, niin se on vaan hienoa tälle meidän lajille, että tuommoinen mestarismies on tuolla mukana ja saadaan enemmän noita ralli 1-autoja tonne. Nytkin niitä on tässä rallissa sitten se 12 kappaletta, niin se on vaan hienoa katsojille ja meille kaikille seuraajille, että tuolla on kovaa taistelua. Aina mies antaa kaikkensa ja taistelee varmasti joka rallin voitosta. Se on ihan itsestään selvää. Növille yllätti minut positiivisesti. Shakedownin ekalla vedolla.
edelleen, jos ja kun Kanaria meni täysin vihkoon tiimiltä, niin tässä rallissa näyttää, että Hyundai on saanut vähän asioita tehtyä paljon paremmaksi ja Nevillehän on ollut täällä aika hyvä aikaisempina vuosina. Viime vuonna taisi tehdä se virhe ja heitti kartturin hienosti bussialle sillä yhdellä legendaarisella pätkällä, mitä tänä vuonna ei itse asiassa ajeta. Niin. Ja Neville on semmoinen taistelijakuski, mistä on vuosien varrella ja monta kertaa tullut todettua, että siitä mä nostan hänelle hattua, että ei anna ikinä periksi, taistelee loppuun asti ja antaa kyllä aina varmasti kaikkensa. Aika herkästi menee vaan siihen selittelyyn, että hän kyllä ajaa, mutta autolla ei pysty. Autolla ei pysty, auto ei anna enempää niin kuin suorituskykyä, että hänellä kyllä riittää, että harvoin osaa katsoa ihan siihen peiliin, että to be honest, I drove my best and I cannot go any faster. On aika usein, tai jotenkin tuolla tapoin se on se, mitä hän sanoo. Mutta tulee varmaan, jos katsoo Shakedownin aikoja, niin tulee olemaan kova taistelu Kallen kanssa tämän rallin voitosta. Nämä miehet oli vähän niin kuin omalla tasollaan ekalla vedolla. Pari sekuntia nopeampi kuin kukaan muu. Melkein 3 sekuntia. 2,2 sekuntia nopeampi kuin kukaan muu. Jos nyt Kalle ja Növille laittaa vähän niin kuin samaan kasaan. Evans ottaa seuraavat rallit varmistelee ja Auraaminen ottaa varmasti osansa, niin siihen pistejohto sitten suli. Kyllä Miika, varmasti juuri näin. Varmasti juuri näin. Paljon riippuu olosuhteista. Tässä rallissa nyt ei vettä ilmeisesti enää tule. Nuorten aikana on tullut vettä aika paljonkin ilmeisesti ja kyllä sitä kosteutta jonkin verran siellä on, mutta miten paljon sitä irtosoraa sitten on. Mutta edelleen, niin kuin sanonut monta kertaa tässä, nyt jostain syystä perjantai on semmoinen, että ei sitä eroa hirveästi yleensä kärsi. Ekana autona et kärsi niin paljon kuin yleensä kärsit ekana autona. Sitten Kalle, morosta killeri. Kalle Rovanperä. Mies on palannut. Jos mies koskaan on ollut pois, niin mies on ainakin palannut Jonnen kanssa taistelemaan joka rallin voitosta ja taistelemaan maailmanmestaruudesta. On ollut varmaan aikamoinen prosessi molemmille kartturille ja kuskille, että on ymmärtänyt ton renkaan ja on päässyt tuohon ajamiseen sisään, kun ei ole hybridiä käytössä. Se on ollut taas sitten jonkinmoinen ajotekninen muutos totta kai. Ja se on ilmeisesti asettanut jonkin verran haasteita Kallelle. Ja sitten sen lisäksi tuo renkaan ymmärtäminen, rengas mikä on hyvin erilainen kuin Pirelli on ollut rakenteeltaan ja seokseltaan, niin se on vaatinut aika paljon työtä, että säädöt on saanut mieleisekseen. Ja nyt se näyttää siltä, että lamppu on välähtänyt Rovanperän Halttusen päästä ja Kanaria oli ihan ylivoimainen näytös, aivan ylivoimainen näytös ja veikkaan kyllä, että tässäkin rallissa niin vauhti tulee olemaan aika kylmää. Tiukkaa se tulee olemaan se taistelu, totta kai ei tässä mitään hirveän isoja eroja, en kuitenkaan odota, että ei semmoista eroa varmastikaan tule mitä Kanarialla, että lähemmäs minuutin vai yli minuutilla voittaa ralli. En semmoista usko. Uskon, että tämä top 3 tulee olemaan hyvinkin lähellä. Hyvinkin pienellä erolla tässä rallissa ja yritys tulee varmasti olemaan kovaa. Mutta hienointa on se, että Kalle on palannut. Kalle on palannut taistelemaan noiden rallien voitosta ja antaa meille suomalaisille faneille iloa enemmän ja enemmän. Kallen vauhti jo tuolla tasolla ja silti sanoi Shakedown jälkeen, että auto kanssa on vielä töitä, niin vastustajan polvet putisivat ihan syystä. Okei. Mikä se on lähtöpaikan merkitys, kelle napsahtaa paras positio? Sä taisit tulla killeri vasta mukaan. Niin. Sanoin tuossa just, että perinteisesti ihan ekana autona sitä kärsii, mutta etenkin tuo perjantain, jostain kummallisesta syystä perjantain 3 ekaa pätkää, niin siellä auraaminen ei ollut niin isossa roolissa, mutta totta kai mitä taaempaa sä tuut, niin kun siihen tulee sitä puhdasta uraa, niin kyllähän sitä pitoa on selkeästi silti enemmän. Ja jos ja kun tuolla nyt kuivaa on, niin periaatteessa voisi ajatella niin, että mitä taaempaa lähet, niin sitä parempi lähtöpaikka sulla tulee olemaan ja se pitäisi näkyä vauhissa, mutta nähtäväksi se jää, miten se tässä rallissa nyt tulee olemaan, että kuka siitä hyötyy eniten.
Kyllä se taitaa mennä, kun Viitapiru uskon, että huomenna ekalle pätkälle jo nähdään se kunnon rykäsy. No jos siellä on tosiaan tommonen tilanne, että ei ole auton säädöt ollut mieleiset, niin sitten voi ja kannattaa kuskien kyllä rupea polvet kutisemaan ihan tosissaan. Martin Sesk oli shakedownin nopein, mutta ekalla vedolla jäi 4,4 sekuntia Kallelle, niin näyttää sen, että kyllä Puumallakin pääsee todella hyvää kyytiä, kun antaa vaan mennä. Ja Martin Sesk on niin mahtava tyyppi, että mä sen takia toivon hänelle sitä huippusijoitusta ja jopa podiumista taistelua. Vähän se antaa kyllä tasotusta sillä, että sillä ei ole hirveästi kokemusta näistä mistään MM-rallista, missä se on ajanut, mitä tänä vuonna ajetaan. Seski ei ole musta, onko se ollut Portugalissa aikaisemmin? Onko tämä ensimmäinen Portugali? No, se on Faferrallia jo viime vuonna. Se on siitä tästä alueesta vähän Asoreilla se on ollut, Fafessa se on ollut 2 vuotena. On se kerran ajanut täällä. Junnu VRCstä. Se voitti Junnu VRCssä Portugalin 21. Kerran aikaisemmin ollut Portugalissa. Vähän antaa tasotusta siinä että miten tuntee pätkät, mutta kerran on ollut ralli 4 Fiestalla tässä rallissa. Mitäs mä nyt tähän laitan? En mä tämmöistä pitänyt tähän laittaa. Perhana mä vaihan se sivu. No, niin. Toivon, että toivon tosissaan, että Seski pystyy ajamaan, mutta ehkä mun täytyy vähän muokkaa. Toi pätkätuntemus on oikeasti iso asia. Siinä annetaan näissä ralleissa kyllä aika paljon tasoitusta. Mutta sitten taas herätyskello. Sitten taas se, että Seski lähtee sieltä aika takata, niin hyötyy siitä, että reitti on press conference 11.30 maanantaina. Joo. Niin. Hyötyy varmasti lähtöpaikasta, mutta edelleen mä en tiedä nyt monta kertaa mä oon tässä sanonut tästä perjantaista, että siinä on jotain mystistä siinä perjantain pätkissä, mutta se jää nähtäväksi. Se jää nähtäväksi. Toivon, toivon todella, että Seski pystyisi ajamaan top 5. Olisi hieno nähdä. Hän on niin mukava kaveri. Mitäs muuta? PRC kakkosista. Riasin oli nopein shakedownissa, Gas toinen, Oliver kolmas, Virves neljäs, Cajon, Rossell, Korhonen, Chris Meek, Dani Sordo. Roope jäi ekalla vedolla 1,7. Oliveri oli nopein, jäi sille kyllä 4,2 sekuntia, aika paljon jäi ekalla vedolla Oliveri. Mutta tokalla vedolla sitten ajoi hyvän ajon. Mutta edelleen se on se eka veto, mikä ratkaisee. Miten kantaa viime vuoden voitto? Roopelta nyt pitäisi rupea tulee niitä top 5 sijoituksia ja niitä taisteluita tosissaan sitä kisan voitosta. Sama vähän Lauri Joona, mutta Lauri Joona ei valitettavasti kyllä vaan en usko, että tulee taistelemaan. Missä se on Heikkilä? Täällä. Ei mihinkään shakedownissa.
Se on hurja määrä noita VRC2 tässä rallissa. Oliko niitä 48 vai mitä joku sanoi? Kova taistelu tulee olemaan kova taistelu tulee olemaan Ralli 2 voitosta. Todella kova taistelu. Mitä ennustusta Miiken suorituksesta on Joonan aika vähän mun mielestä mennyt? Toivottavasti olen väärässä. Toivottavasti olen väärässä. Ää, Miikki Sordo. Siellä ne tulee olemaan taistelemaan ihan varmasti tämän rallin ihan huippupaikoista. Sordoalla antaa tuolla autolla kyllä tasotusta, että tuossa nähdään se, että sitten kun on oikea vetomies, niin kyllä Hondallakin näissä olosuhteissa tuntee tuon rallin niin hyvin, niin pystyy taistelemaan, mutta antaa kyllä aika paljon tasotusta tuolla autolla. Espanjalaisista kakkosissa niin toi nuori Alejandro Cajon, joka ajaa Toyotalla, niin sen sitä ehkä seuraisin noista Espanjasta. Ja sitten tietenkin toi Solanssi, sehän voitti viime vuonna tämän rallin, kun kaikki muut keskeytti. Anteeksi, mä joudun laittaa tuonne Meksikoon tässä viestiä. Solanssi voitti viime vuonna täällä, mutta ei nyt ekalla vedolla shakedownissa kyllä vakuuttanut millään tavalla. Muita täällä ei oikein näitä espanjalaisia nuoria, niin en ole sitten semmoinen kuski, mitä on mielenkiintoista nähdä, mihin pystyy, niin Lube. Siltä, sitä odotan todella mielenkiinnolla, että miten pystyy, millaiseen kyytiin pääsee Toyotalla, Fiestalla. Hurja on tämä VRC kakkosten lista. Kahoni ja Solanssi on sellaisia, ketä turhapuro laittaisin seuraan. Meeke on mulla ykkönen, Oliver kakkonen, Sordo kolmas. Ei Meeke voita tätä rallia. Ei voita Miikki tätä rallia. Meinasiko Krisse kattoo Euroviisua? En tiedä. Ehkä. Ehkä me jonkin verran voi ilmäillä. Hei, nyt rupeaa olemaan semmoinen homma, että mulla lähtee kyyti 10 minuutin päästä, niin nyt täytyy rupea lopettelemaan. Ää, Huomenna, kun herään näitä aikoja varmaan, mulla on koko päivä aikaa tuolla Dallasissa. Oli tarkoituksena vähän kierrellä Dallasia ja käydä katsomassa, ottaa teidät mukaan. Mulla on tuommoinen DJ-kapula tuohon puhelimeen, niin saa sen käyntiin. Jos on jotain hyviä paikkoja, mitä haluatte ehdottaa, missä voisin käydä, mitä haluaisitte nähdä, niin laittakaa huutomerkki Discord, laittakaa sinne jollekin kanavalle ehdotuksia, että mitä haluaisitte Dallasista nähdä, niin meikäläinen käy ihmettelemässä niitä. Öö, jos vaan viitsitte olla niin ystävällisiä ja laittaa sinne ehdotuksia, mitä haluaisitte nähdä.
Onko täällä ketään, kelle voisi? Mä laitan teidät kuulkaa Roosteinille, se on mukava kaveri. JR Farmille kahville, Pamelalle terkut. Dallasin jäähallin pelin aikana. Kiitos paljon, Temy. Varovasti sitten, että et löydä itse El Salvadorista. Juu, ollaan varovaisia. Hei, iso kiitos kaikille mukana olleille. Kiitos Riisubaajat, Skattalainen ja Defu. Kiitos kaikki katsojat. Tätä on aina edelleen yhtä mukava tehdä. Jatketaan huomenna. Hyvää iltaa sinne Suomeen. Moi moi.